Ja tervetuloa Rotsupoksen tänään meillä makutestissä Rustika 4 juuston pizza. Tämä näköinen paketti tohtori Örselseni Rustika 4 cheesea ja 550 grammaa puolen kilon pizza. Aikamoinen jötkäle. Takana lukee pizza, jossa on täytteenä Gouda, Emmental, mozzarella ja Edam juustoa. Valmistus, esilämmitä uuni, sähköuunissa 220 astetta, kiertoilmassa 200 astetta. Poista pakkaus ja suoja kääre, paista jääne pizza uuniritilällä leivinpaperin päällä uunin keskiosassa 13-15 minuuttia. Ja tämän makutesti meille ihanasti antaa Funny Shit, testaa 4 juuston rustikapizza. On kyllä järkyttävän painava, puoli kiloa. Siis tää on oikeasti aika painava se. Eikä ruveta testaamaan, mitä tältä paketista tulee. Otetaan pelti. Sitten otetaan pizza. Uuni 200 astetta. Rupeillaan aika lähellä, heitetään uuniin. 13 minuuttia. No niin, nyt on mennyt 13,5 minuuttia, otetaan pois. No niin, ja siinä päästä meillä on 4 juuston pizzaa. Aikas herkullinen tuoksu on ja juusto on tämmöstä aikas mukavakko olosta. Tuoksuu kyllä aivan törkeä hyvälle. Tää pohja on tosi paksu ja semmonen kuohkee ilmava. Ulkonäöllisesti aivan törkeä ihanan oloinen meikäläisen mielestä. Mutta se voi maistua ihan hirveältä, eiköhän maista, että miltä se oikein maistuu. Pohjakastike aika hyvää. Täytyy sanoa, että juustot erittäin hyvän makuisia ja toi pohjakastike tossa ihan hyvän makuinen. Loppupeleissä jää aika semmonen taikinamainen olo. Hinta oli 4,95 €. Täytyy sanoa, että aika kallis pelkästä taikinan mausta periaatteessa. Tää pohja on aivan liian paksu tähän pizzaan. Juusto on kyllä törkeä hyvää. 4 juuston sekoitus, niin aivan 5/5 tää juusto. Loppupeleissä aika tylsä ja yksinkertainen. Pelkkää juustoa ja kastiketta ja aivan törkeän paksu taikinapohja. Jos miettii, että 5 € maksoi tää pizza, niin ihan muutama euro lisää, niin saat oikeassa pizzeriassa tehdyn pizzan, joka on aivan eri planeetalta kuin pakastepizza. Tästä pizzasta pystyisi saamaan paljon paremman makuisen kuin ihan pikkasen ohuempi pohja. Jotkut tietenkin tykkää paksuista pohjista, mutta mun mielestä se voisi tuoda enemmän tätä juuston makua ja kastikkeen makua enemmän esille. No niin, ja sinne uppos 4 juuston rustikapizza. Pohja on valehtelematta joku näin paksu. Jos se vähentäisi puoleen, aivan helvatan paljon parempi pizza olisi mun mielestä. Jos joskus ostatte tällaisen pizzan, suosittelen tuunaamaan sitä itse jollain tavalla. Muun muassa jalapeenot vois käydä hyvin, mitä nyt ikinä kukaan haluaakaan. Mutta tämmönen makutesti tällä kertaa. Arvosanaksi 3/5. Eikä tässä muuta ihmeempää. Koitsi voiko lopettaa näihin kuvien näihin tunnelmiin.